Edessä alkamassa on 20 ajajan 15 kierroksen finaali ja tässä suosikkeja numerolla 10 Pedro Trakter, joka voitti Göteborgin osakilpailun, 30 Ron Lesin. Täällä parhaat ajat sekä alkuerissä että semifinaaleissa. Suomen Pekka Vehkonen yrittää pysyä heidän vauhdissaan. Pekka ajaa numerolla 2 ja niin ikään kärkipaikkaa tavoittelee numero 33 Belgian Stefan Everts, joka Göteborgissa oli 2. Mutta tässä yksi suosikeista Ron Lesin, numero 30. Ja ilahduttavasti mukana on myös runsaasti suomalaiskuljettajia. Vehkosen lisäksi numerolla 11 Kurt Kurel Ljungqvist, 40 Arto Panttila ja 45 Veli-Pekka Seppälä. Sen sijaan Janne Laukkanen, joka selviytyi ajamalla finaaliin, joutui loukkaantumisen taakse jäämään sivuun ja näin kaikki alkaa olla valmista finaalia varten. Ja valmis on varmasti myös Pekka Pehu Vehkonen. 15 kierrosta totista touhua, mukana yhteensä 20 kuskia ja näistä 15 pääsee MM-pisteille. Kyseessä siis toinen MM-osakilpailu ja näin 15 sekuntia lähtöön. Ja siinä suosikkeja rinnakkain 10 Trakter, 2 Vehkonen, 5 Dave Strybos Hollanti. Vehkonen ei ainakaan tällä kertaa juutu puomiin niin kuin MM-osakilpailussa on joskus käynyt. Sen sijaan mies rynnistaa heti kärkeen. Vehkosella on hyvä lähtö. Takana heti 26 Kyle Lewis Yhdysvallat ja sitten 5 Dave Strybos. Ja näyttää siltä, että kaikki 20 kuskia pääsivät tuosta lähdöstä liikkeelle ilman suurempia murheita, mutta kaikkein parhaiten siis Pekka Vehkonen numero 2, viime vuoden Stadion Crossin MM-sarjan 2. Ja näin siellä on sitten jo häntäpään kuskien osalta leikki jäänyt kesken, kun Vehkonen ensimmäistä kertaa pääkatsomon edessä ja saa kovat kannustushuudot yleisöltä. Takanaan 5 Dave Strybos, sitten 26 Kyle Lewis Yhdysvallat ja katsotaanpa missä ovat muut suosikit. Aivan kärjessä ei kukaan etukäteen vahvista ole. Lesin ja Hollannin Gert-Jan van Doorn ovat tuolla sijoilla 7-8 ja Pekka menee kärjessä, mutta varmasti häntä ei päästä helpolla. Dave Strybos, joka tänä vuonna sijoittui 500-kuutioisten motocrossin MM-sarjassa 5. Pekkahan oli 2 puolikkaissa 2. Ja näin tapahtuu ohitus. Strybos ohittaa. Pystyykö Pekka vastaamaan? Yhtä aikaa tulevat kuskit röykkysuoralle ja nyt ratkaisee kumpi löytää paremman rytmin. Ja varmasti yleisön reaktioista kuulette ja kuvasta näette, että Vehkonen tuon röykkysuoran 70 metrin suoran selvittää paremmin. Löytyykö sitten jatkossa kuusia? Kaksoishyppyri menee komeasti ja näin kun 13 kierrosta matkaa maaliin, kärjessä Vehkonen, toisena Strybos, kolmantena numero 33, yksi suosikeista Belgian Stefan Everts, joka näin on myös saanut pyöränsä kulkemaan. Ja Everts tulee todella hurjasti. Näin hän jättää jo Strybosin taakseen. Keltaisella pyörällä valkoasuinen Everts, joka Göteborgissa oli siis myös 2. On löytänyt hyvän ajorytmin, mutta Vehkonen on pystynyt myös repäisemään pienen kaulan. Näin jälleen 2 hyppyriä yhtä aikaa, kun Vehkosella selvästi vaikeuksia tällä kertaa röykkysuoralla. Ja Everts pääsee aivan kantaan. Vehkonen, Everts, Strybos, 12 kierrosta jäljellä, 3 siis ajettu täyteen. 4. tässä vaiheessa Yhdysvaltain Kyle Lewis. 5. niin ikään Yhdysvaltain Michael Gregg. Ja sitten 6. kaaruttelee Ron Lesin. Mutta kärki on tässä. Ja kärjessä on Stefan Everts. Pekka Vehkonen joutui antamaan hetkeksi tilaa. Katsotaan löytyykö Pekalta tälläkin kertaa vastaus saman tien. Everts menee siis ohi ja jälleen tullaan tuohon röykkysuudelle, joka on Pekan vahvimpia vauhtia tällä radalla ja näin käy jälleen. Aivan rintarinnan kuskit tulevat, mutta Vehkonen on
taitavampi. Hän hallitsee tuon röykkysuoran ja kuten muistan, että Vehkonen mainitsi, että tuo on yksi tämän radan ratkaisun kohdista. Se on nähty 2 kertaa tämän finaalinkin aikana. Ensin joutui Vehkoselle antautumaan Stribos ja välittömästi sen jälkeen Everts. Jälleen Evers tekee saman tempun kuin edelliselläkin kierroksella. Hän ilmeisesti hallitsee radan tuon kohdan Vehkosta paremmin. Katsotaan, mikä on Vehkosen vastaus. Nyt kuskit tulevat röykkysuoran lähes tasatahtiin. Kun 5. kertaa tuo röykkysuora ajettiin, on Everskin vähinerin saanut siihen tuntumaa. Ja näin mies Suzukillaan vauhdikkaasti. Pekka Vehkosen allahan on Yamaha-pyörä. Ja tuon tallin kanssa hän on saanut neuvottelut ensi kauden motocross-sarjaa varten myös viimeistelyä vaille valmiiksi. Mutta nyt ajetaan siis Stadion Crossin toista MM-osakilpailua. Ja tuolla pääsuoralla kun kärki rynnii, kun tässä numero 16 Michael Breck, joka on 6. tässä vaiheessa. Kärjessä kuitenkin Everts. Toisena Vehkonen, 3. edelleen Hollannin Dave Stribos. Stadion Crossin sääntöihin hän yksi säännöstä kuuluu niin, että pyörien keskituntinopeus ei tällä radalla saa nousta yli 50. Täällä stadionillakaan ei luonnollisesti tuohon lukemaan aivan päästä. Pääsuoralla vauhti on parhaimmillaan 90 kilometriä tunnissa. Ja kyllä tässä kakkoisympyrissäkin lujaa mennään. Siinä Pekka Vehkosen näyte ja tässä Stefan Everts. Everts ei ole täällä alku- ja semifinaaleissa vielä päässyt aivan parhaaseen vauhtiin. Toki tuossa toisessa semifinaalissa mies alun vaikeuksien jälkeen löysi pyöränsä sellaisen vauhdin, että ei ole mikään yllätys, että hän kärjessä ajaa. Vehkonen toisena, Stribos 3. Kyle Lewis Yhdysvallat edelleen 4. 5. Mike Fisher. Ja nyt siellä on syntymässä mielenkiintoinen tilanne, kun 9 kierrosta hetken kuluttua kärjellä on jäljellä, sillä numero 30 Ron Lesin Yhdysvallat, joka on kaatunut tuolla matkan varrella, antaa juuri tietä siinä kärjellä ja näin menee kärki. Everts, Vehkonen, Stribos edelleen. Tuo kolmikko pysyy tiukasti koossa. Se on pystynyt kasvattamaan eroa häntäpään kuljettajiin. Ja jo 4. ja 5. tulevaan yhdysvaltalaiskaksikkoon, ja näin on käynyt, että yksi vankimmista ennakkosuosikkeista Ron Lesin, joka voitti sekä oman alkueränsä että vakuuttavasti myös semifinaalinsa, on joutunut antautumaan. Mies kiertää edelleen rataa, mutta on nyt jo siis jäänyt kierroksen kärjestä, joka menee tässä. Lähdön merkityshän tässä Stadion Crossissa korostuu aika lailla, koska rata on lyhyt ja kilpailu nopea. Vain 15 minuuttia maksimissaan erä kestää, ja tällä hetkellä suomalaiskuljettajista Veli-Pekka Seppälä numero 45 on noussut 7. joten tämä on suomalaisittain mukavaa kerrottamaa, mutta mukavaa on tietysti myös se, että Pekka Pehu Vehkonen kaasuttelee edelleen 2. Tilanne menee aika kiharaiseksi nyt, kun kärki joutuu ohittelemaan heikompia kuljettajia kierroksella. Toisaalta tuo hitaampien ohittelu avaa mahdollisuuksia myös Vehkoselle. Ja saman tien tuolla takasuoralla Stribos ajaa ulos radalta. Mies tuli hyppyristä sen verran huonosti, että hänen leikkinsä on pelattu näin. Vehkosen kakkostila varmistuu, mutta pystyykö hän vastaamaan Evertsin menoon, joka tällä hetkellä on aivan hurjaa. Tässä numerolla 33 Belgian Stefan Everts. 6 kierrosta maaliin ja eroa Vehkoseen tällä hetkellä, kuten itsekin näette, ajassa mitattuna tuollaiset 5 sekuntia ja sitä tuntuu tulevan kierrokselta lisää. Kolmantena tällä hetkellä 26 Kyle Lewis, mutta hän on jäänyt Vehkosesta jo selvästi. 1
toistakymmentä sekuntia, joten kakkostila on turvattu. Saa nähdä vielä, kun Pekalta löytyy puristusta ja halua ajaa. Saman tien Evertsillä ongelmia. Tuolla takasuoran hyppyrissä mies vetää kaarteen hieman pitkäksi samassa kohdassa. Kumpuloi myös Vehkonen, menettää siinä sekunnin tai kaksi, mutta hän pääsee kuitenkin aivan kantaan. Nyt olisi tilaisuus iskeä. Maalin kohdalla 5 kierrosta kuljettajilla matkaa, eroa enää noin 20 metriä. Kärjessä Everts, kakkosena Vehkonen. Ja voitte uskoa, että paikalla olevat noin 10 000 katsojaa huutavat. He ovat täysin rinnoin Pekka Vehkosen takana. Vehkosen, joka Göteborgissa oli 5. Stadion Crossin MM-sarjan ensimmäisessä osakilpailussa. Kaikkiaanhan tässä ajetaan 5 osakilpailua. Sarja jatkuu siten, että syyskuun lopulla ajetaan Valensiassa, sitten Italian Genovassa ja viimeinen Hollannin Amsterdamissa, mutta tuonne on vielä pitkä matka. Sitä ennen ratkaistaan tämän toisen MM-osakilpailun voiton kohtalo. Ja tuota voittoa on tavoittelemassa numerolla 2 Pekka Pehu Vehkonen. Nyt on Vehkosella selvästi taisteluhenki päällä kierrokselta. Ero mielestäni hivenen kaventuu. 4 kierrosta kuljettajilla on vielä matkaa maaliin. 3. tällä hetkellä Yhdysvaltain Kyle Lewis. Hän on edelleen noin 100 metriä kärkeä jäljessä. Kaasuttelee tuolla pääsuoran lopussa, kun kärki on jo kovaa vauhtia menossa tuota röykkysuoraa kohti. Jälleen Vehkosella hieman vaikeuksia röykkösuoralla. Hän ei saanut tuota ajorytmiä kohdalleen. Hän joutui siinä hivenen korjailemaan ja näin Everts on jälleen karussa. Eroa 20 metriä, 3 kierrosta matkaa maaliin. Vehkosellahan on tällä kaudella tullut pyöränselässä jo menestystä. Hän otti 4. perättäisen MM-hopeansa motocrossin 2,5-kainen luokassa. Stadion Crossista tuli viime vuonna hopea, joten tässä pyöräluokassa kirkkain kultainen mitali vielä puuttuu ja sitä Pekka on tänäkin vuonna vahvasti hakemassa. Saapa sitten nähdä, joko mies tyytyy tässä varmistelemaan, ottamaan 17 MM-pistestä. Voitostahan niitä saa 20, mutta enpä usko, että mies siihen tyytyy. Kotikatsomon edessä kun ajaa, niin silloin täytyy taisteluhenkeä, tsemppiä löytyä. Maalin kohdalla ja maalin kohdalle tullaan juuri nyt. Ensin Everts, sitten Vehkonen. 2 kierrosta matkaa jäljellä. Toinen suomalaiskuljettaja Veli-Pekka Seppälä on tällä hetkellä pudonnut 9. Hän on silti vielä tiukasti MM-pisteissä kiinni, mutta me seuraamme nyt kärkeä, kun vajaat 2 kierrosta matkaa on maaliin. Ja kyllä nyt alkaa näyttää siltä, että mikäli Everts ei joudu ongelmiin joko pyöränsä tai ajolinnojen kanssa, hän vie tässä kyllä voiton. Aivan puhtaasti ajamalla Vehkonen ei enää tässä 1,5 kierroksen aikana kärkeä saa kiinni. Näin uskon, toivotaan kuitenkin parasta. Ja jälleen Vehkosella vaikeuksia. Hivenen liikaa mies yrittää. Tuo roikkusuora meni häneltä 5. ensimmäisen kierroksen aikana niin mainiosti, että hän alkoi ilmeisesti hieman ahnehtia ja sen jälkeen ajo ei ole enää siinä kohdassa sujunut yhtä vauhdikkaasti, mutta viimeistä kierrosta kun mennään, ei peli ole vielä pelattu. Everts kuitenkin hallitsee pyöränsä taitavasti, näin tekee myös Vehkonen ja näin kun pääsuoraan mennään, nopeudet ovat lähellä 100 kilometriä tunnissa. Kolmossijan kohtalo näyttää jo ratkenneen. Mike Fisher Yhdysvallat ottaa 3. sijan tässä osakilpailussa, mutta onko kullan kohtalo ratkennut? Siltä näyttää, mikäli Everts nämä röykyt kunnialla selvittää. Ja Vehkonen kaatuu! Saapa nähdä kuinka käy.
Mike Fisher on tulossa jo tuolle röykkysuunnalle, mutta Vehkonen saa pyöränsä pystyyn ja näin tuo hopeatila taitaa sittenkin varmistua. Fisher on noin 10 metriä Pekkaa jäljessä, kun samalla Everts tulee maalin, tuulettaa toisen MM-osakilpailun voittajana, 20 pistettä hänen tililleen. Ja nyt Pekka vain rauhassa maaliin asti, 17 pistettä. Kauden tässä vaiheessa on arvokas ja hieno suoritus näin. Pekka Vehkonen maalissa. Hän sijoittuu toiseksi, tililleen 17 MM-pistettä, kolmanneksi numero 18 Mike Fisher Yhdysvallat, neljäs 26 Kyle Lewis niin ikään Yhdysvallat.